Hei, morjesta vaan. Tiesitkö, että meillä on Spaxin ruuvit KVS:llä myynnissä ammattilaisille? Ja meiltä löytyy itse asiassa tällä hetkellä 2 tämmöistä sähköasentajalle suunniteltua pakkia. On tämmöinen pienempi pakki, josta löytyy aika hyvä setti pienempiin tämmöisiin asennustarpeisiin. Täältä löytyy kärkeä, ruuvia ja sitten nailon tulppaa. Ja sitten löytyy isompaa sarjaa salkkua, jossa on sitten merkittävästi parempi valikoima erilaisia ruuveja. Ja me ollaan tehty tämä äärimmäisen helpoksi tämä tuotteiden tilaaminen, eli sä voit ostaa tämmöisen salkun, jossa on lajitelmat jo valmiina, ja sen jälkeen sä voit tilata meiltä isompia täydennyslaatikkoja, ruuveja, niitä myydään, riippuu vähän mallista, 1000 ruuvia, 500 tai 200 tai vastaavaa. Ja me on tehty tämä tilaaminen aika helpoksi, eli sä ostat tämmöisen pakin, sen jälkeen sä huomaat, että joku ruuvi puuttuu, niin saatat kännykään vaikka työmaalla esille, ja katsot, että sulta puuttuu nyt esimerkiksi toi 4x25 ruuvi tosta, niin sen jälkeen kameralla QR-koodi tosta, ja se tulee tänne meidän storeen suoraan, ja voit painaa tosta suoraan määrän, montako kappaletta sä näitä tarvit ja tilaa, niin sitten lähtee sulle tilaus. Joten nyt kannattaa koittaa ihan älyttömän hyviä ruuveja. Ja sen verran vielä näistä ruuveista. Ruuveissa on muutama aika iso juttu. Ensinnäkin se, että meillä on siihen kärkisarja olemassa, joka tarkoittaa sitä, että näillä on omat suunnitellut kärjet, eli se ruuvi oikeasti pysyy siinä, se ei tipu sieltä ja saadaan niin kuin kunnolla asennettua paikoilleen tämä ruuvi. Löytyy 2 kokoa 50 millistä ja 25 millistä ja 2 teräkokoa ainoastaan, kärkikoko torksi 20 ja 30. Ja tässä kärjessä on semmoinen fokat-leikkauskärki, eli voidaan asentaa tosi lähelle puuta, eikä se mene poikki tai halkea ollenkaan se puu. Joten tämä on tosi hyvä ja nopea asentaa. Kannattaa ehdottomasti tsekata tämä Spaxin ruuvit ja ottaa sunkin omaan käyttöön. Joten tsekkaa ja ole meihin yhteydessä, niin pistää sullekin Spaxit testiin.